kestäkään. Mut jos hänkin istuu, eihän kukaan istuakseen voi upeeta. No mut sit jos ne niinku saa, hei, onks se kivaa, jos ne on tässä kunnossa, niin sit mä en kestä. Aina ei mitään muuta. Henkka, Hei, kyllä toikin ottaa ihan hyvin. nyt me juomme viimeisen kulauksen bumia. Bum on hieno asia. Nyt Sörvi. Nyt Sörvi, ihmiskunnan tulevaisuudella. Toi lähti mua vähän suurempi. Ei se oo. Baby. Henkka, mitä tykkäät bumista? Mä en tiedä Janitaa tänne, mutta sillä on miljoona tautia, niin se voisi tulla. En tykkää. Mitä? Onko se jotain vikaa, et sä Mun haluu mielestä lähteä? bum on todella hyvä. Ei puhuta. Kiitos hei. Henkka, mikä on toi koosein asiakasnumero? 2420. Aivan väärä vastaan. Ei te taaskaan voitais lomat. 2420. Mikä Valtion varauskeskuksen tassi? 238021. Aivan päin helvetti. Mikä on toi 27212. Sisu Diesel. Linnavuori. Tampere jono. Joo, mikä se numero on? 47663. Meri Pitkänen. Pitäis oikein huono työntekijä. Nyt pitäis pitää kenkään välittömästi. Taas meni päin he. Vääräs vei. Tätä toi... 28401. No ehkä joskus. Ei se on mikä. Alkoholitonta olutta. Mikä se on toi ootas. Tää on sellaisia heittäjät niinku kaikki. Okei, mä voin helpottaa sun työtä. No? Ainoat minkä mä osaan on Valtra. Mikä se on? Sano ääneen. 248220. Mikä tänne fragmentti? Katsotaan nyt häntä. 26135. Loistava Henkka. 26035. Loistava Henkka, paikka on teidän. Mahtavaa.